It's that. Who is that? We hear nothing. Death. Left, tule, tule, tule. Left, left, odot. Odot. Left, left. Louhi kuuntele, left. Siitä, hyvä. Noin, odot. Aja siitä, Urika, hyvä. Just noin. Hieno tyttö. Noin on hyvä. Noin sonnit viedään päivästöön. Siitä aja. Hyvä Freya walk. Hyvä. Right. Right, right. Shh. Odota siitä. Walk, walk. Freya. Walk, walk. Right. Siitä. Tule, tule. Walk, walk. Hyvä. Hyvä. Pidät reuna. Hyvä. Noi. Right, right. Siitä, hyvä. Siitä, siitä, hyvä. Hyvä Freya. Walk, hyvä. Freya, walk, hyvä. Tule left. Walk. Hyvä Urika, aja. Hyvä Ulla, noin. Hyvin. Odota. Noin. Freya, odot. Hyvä. Walk. Noin, odot. Hyvä. Siitä aja. Noin, hyvin. Ja siitä aja. Noin, hyvä. Odot. Siitä. Hyvä.